Joo! Vähän on siisti. What? Kävi hassusti! Mitä? Hyvä, että tässä on penkki tälleen, että tähän varmasti kärjistyy, kun siinä istuu. No voiko näitä pistää tänne nuotioon? Voi. No se varmaan vielä siellä vitsi siellä helikopterissa, mutta siihen tuli toi vitsi. Mitä? Se, että... Miks mä kuulen nuo? Joenes-peli. Mä tuun. Aa! Se, että... Radiopuhelin. Joenes-peli. Mä tuun. Toi vitsi. Se, että... Video. Miks tää vaan toistaa Laurin ääntä uudestaan ja uudestaan? Ääniä. Tätä on helikopteri toittaa sinne päin. Joo! Vähän on siisti. Mitä? Kuuletkos minua? Hei! Miten tähän radiopuhelimeen puhutaan? Tai, en mä tiedä auttaako radiopuhelin. Lauri, mä kuulen teidät radiopuhelimesta. Miten siihen puhutaan? Okay. Miten siihen puhutaan? Mä oon Discordissa nyt. Et sä oon vielä täällä, Vilja, niin... Mutta mä kuulen teidät radiopuhelimesta. Joo, se on vähän semmonen homma, että sä kuulet meitä aikaisemmin. Jaa. Tämmönen... Onks sä ollut tänne auki? Okei, tämmönen tyyppi on mennyt hukkaan 7 kuukautta sitten. Tää on sitten ilmeisesti sen vaimo. Ja tästä niitten tytär kai. Okei. Tää on aika siisti peli. Fight. Demons. What? Oh no. Ei vaikuta kovin hyvälle. Apua. Me tiputaan. Mitäs Invaa Viljo jo? Häh? Mistä mä roikun? Mitä? Mitä? Tosta. Apua. Miks mä leikkasin? Mitä? Vörtti. Oliko vörtti niin? Mitä? Mikä foliopaita tällä on? Mitä? Hei! Hei! Haloo? Moro! Lauri, moi! Tuu tänne. Olli! Tervetuloa! Olli, sä näytät viisaalta. Ei vaan, mutta se oli... Okei. Okei. Hei! Jaakko! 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 Kato Jaakko! Jaakko! Älä nyt tunges tähän! Jaakko, ootko sä ihan niinku tässä maailmassa? Mitä nää haudut tunget sitä päätä mun naamalle? Mitä hajusuolaa tää nyt heiluttelee tolle Jaakolle? Kynää se kattoo sitä, jos saa kattoo sitä pupiita. Ah, follow me! No pistetään se followaamaan. Okei. Okay. Okei. Okay. Oppinataanpa tämä. Joo, tässä on tämä. Tämä vois avata. Mä lähden karkuun. Miten tohon radiopuhelimeen puhutaan? Mä kato asetuksista se nappi siihen. Okei. Okay. Se on tee. Joo. Learn the basics of construction.
B:llä. Mitä? Miks tää avas Steamin? What? Learn the basics of console. Mitä sä teit just äsken? Mä en tehny mitään. Tää peli, tää vaan avas Steamin. Mitä? Mitä? Tää Steam vaan avautuu yhtäkkiä. Mitä? Hukkuva pesukar. Sammuta. No niin, nyt on Steam kiinni. Häh? Noista puuta ei hakata. Tehdään miten näin. Niin? Aa! Tää on siisti. Hei! Lauri, mä hakkasin sua! Sitä teet tämä oikein. Aa, miksi? Tästä on otettu Friendly Fire pois. Aa, no sitten. Mitä? Okei. Mitä? Viljo vaan tekee. Ei! Miksi se teki noin? Mä nyt hakkasin tätä meidän kaveria. Siis Jaakkoa hakkasin vahingossa. Tehdään joku mökki. Hei, tässä on ihan tosi mahtava paikka mökille. Tässä on tämmönen puro vieressä. Niinhän. No kato nyt. Kato kuin siisti tää paikka on. Viljo haluaa tehdä basein tähän. Tai tähän lähelle. Tulkaapa kattoo. Ai, täällä on vähän tämmösiä. okei, okay, Olli. Se on nyt siinä. Ai. Tähän meidän peit. Katotaan voi. Kyllä näin se lähtee. Okei. Toi on sitten tommonen. Nyt siinä on uusi piikki. Kävi hassusti. Mun peli crashas. Hololo. Mitä? Hei, kato nyt on kaikki on samiksi. Mitä? Hei, onko täällä jo yö? Aika on mennyt. Miten mä saan sen laitterin mun toiseen kätteen? Equip a light by pressing L. Aha. Aika kaukana toi nappi. Ootteko te jatkanu meidän taloa? Täällä on jotakin sieniä. Nais, te ootte tehnyt tänne vähän juttuja. Hyvä, että tässä on penkki tälleen, että tähän varmasti kärjistyy, kun siinä istuu. Mitä? Ai tässä pystyy... Okei, painetaanpa Z:ää. Lauri. Tuu krohmi mittää. Joku ei nuku. No sori. Kannattaa tuntentaa nyt. Joo. Täällä oli muuten sitten telttoja. Häh? Telttoja? Joo. Aha. Wait, kannattaako näitä pistää tälleen pieniksi? Ei. No voiko näitä pistää tänne nuotioon? Voi. Nice. Mitä? Mitä mun näyttö vaan meni mustaksi, kun mä avasin Invi? Hello. Hello. Hyvin. Mitä? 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 Mulla tuli ihan kauheena jotakin juttuja tohon mun naamalle yhtäkkiä. Se valo juttu. Light color, mitä? Yes. Miks te olette tehnyt näistä tämmösen kokoon? Mä oon taas voitu käyttää niitä rakentamaan meille mökki. Ja yhdet vaan tekee siitä tommosen järkyttävän kokoon. Ja sitten me rakenneltiin meidän taloa, kunnes me mentiin sinne teltoille, mistä Lauri aiemmin mainitsi. Mikäs? Okei. Okay. Cloth. Tässä, no savetetaanpa tässä, näin. Joo. Hei, aurinkopaneeli! Ei täällä kyllä radiota oo. Mitä? Onko sä elossa? En! Mä kuolin! Mä kuolin! Mäkin! Käy katsomassa myös video Ollin kanavalta, niin näet miksi me räjähdettiin.